kuvaako tää? Joo. No niin, täällä nyt ollaan saunassa ja jälleen kerran saunassa tulee ajateltua kaiken maailman asioita. Ja nyt mulla jostain syystä, ilmeisesti näistä huomista lakkoiluista johtuen, tuli mieleen, että vois puhua vähän tosta aktiivimallista, eli siitä, miten Suomessa tällä hetkellä kohdellaan työttömiä. Ja mistä tämä lakko ylipäätänsä johtuu? Me voitaisiin mennä ihan ensimmäiseksi siihen, että miksi työntekijöitä kiinnostaa työttömien kyykyttäminen. Että nythän on kaikki nämä suurimmat liitot, on määrännyt työntekijänsä huomenna lakkoon ja koskien sitä, että Suomessa työttömiä kyykytetään aika hurjalla tavalla. Eli siihen aktiivimalliin kuuluu sellaisia aika rangaistuksia periaatteessa, että jos et sä hae aktiivisesti tai osallistu johonkin työttömien toimintaan tai jopa löydä työpaikkaa, niin sua rangaistaan, jos et sä ole tehnyt sitä tiettyyn aikaan mennessä. Mä en nyt tarkkaan muista, että kuinka paljon se, oliko se 6 kuukautta vai 6 viikkoa, kun siinä on se ensimmäinen, ja onko se jopa aikaisemmin, ja siitä tippuu aina sit sitä työttömyyspäivärahaa, että niin siinä on semmoisia lokeroita, että mihin välissä saatat joutua, että tosiaan, että jos TE-keskus katsoo, että sä et ole ollut aktiivinen, niin sittenhän Kela tiputtaa sun työttömyyskorvausta. Semmosta hienoa. Mä en sitten tiedä sitä, että jos sitä tiputetaan, niin tippuuko sitten myös perustoimeentulotuki, eli vattaraha. Että onko se sitten, että se kompensoituu sillä, että sieltä se tulee kuitenkin takaisin. Mutta tuskin, koska mä tiedän omakohtaisesti sen, että ainakin ennen kuin nämä fatat meni tuonne Kelaan, niin jos sä sait jonkun rangaistuksen työttömyys- tai TE-keskuksesta, eli työkkäristä, niin se myös huomioitui siinä toimeentulotuessa. Siitä poistettiin joku 10% vai 25%, kun siitä poistettiin. Että ilmeisesti sekin jatkaa sillä samalla reissulla, eli myöskin Kelan fatta on rokotuksissa mukana. Joo, no minkä takia nämä lähtee nämä liitot nyt sitten puolustamaan työttömiä? Mä en ole lukenut mitään verkkosivuja, mä en ole lukenut uutisia oikeastaan tästä aiheesta sen enempää, mitä nyt otsikkoja ja kuulopuheita, mutta siis mulla on tullut vähän semmoinen ajatus siihen, että nyt kun työttömiä pakotetaan osallistumaan kaiken maailman juttuihin, niin tämä pakotus, eli ottaa vastaan näitä työttömiä, siirtyy myös sitten koskemaan työnantajia, yrityksiä ja sen sellaisia. Ja sitten kun sä otat niitä työttömiä sinne töihin, niin sitten se oikeasti osaava työvoima jää ilman sitä työtä, koska ensinnäkään näille työttömille ei tarvitse heti maksaa sitä palkkaa. Niin tässä varmaankin nämä työntekijäliitot niin nimenomaan pelkää tätä. Eli että heille sitten tulee kassoihin hirveä kuorma, kun ihmisiä ensin lomautetaan, tehdään tämä hienosti sillä tavalla, että yritykset laitetaan valmiiksi ottamaan vastaan ilmaista työvoimaa, tiputetaan maksavat työntekijät pois, eli palkalliset, ja sitten tehdään niin kuin hallitus haluaa ja otetaan työttömiä kortistosta ilmaiseen työhön. Vaikka heille tulisikin vain 4 tuntia vuorokaudessa sitä, niin niitä työttömiä voi ottaa sinne vähän enemmänkin. Joku tekee iltavuoroa, että kyllä siinä se kokonainen päivätunteja tulee, kun korvataan se ammattitaitoinen ja osaava työvoima sitten näillä
työttömillä. Missä varmasti sielläkin on, että kun tässähän onkin se ongelma justiin, että kyllähän tämä toimii osalle työntekijöistä, tämä toimii. Tästä tulee nimenomaan se, että sä aktivoit itsesi. Mutta jos sä olet koulutettu ja sä olet hyvä, mutta yleensä siellä ei hirveästi niitä tyyppejä roiku. Sitten kun puhutaan pitkäaikaistyöttömistä, niin ei niitä edelleenkään ota kukaan töihin, kun ei ole aikaisemminkaan ottanut. Ei, sen voi kaikki nuo tilastot näyttää, että ei niitä työllistetä. Ei vaikka mitään tehtäisi, mitä porkkanaa annettaisiin, niin ei niitä työllistetä. Koska ne on sosiaalisesti jo niin ulkopuolella tästä järjestelmästä, että niitä, niin enemmän tulee ongelmia palkata sellainen henkilö kuin vähemmän työttömänä ollut. Että tämä on se ongelma, joka pitäisi sitten valtionkin hyväksyä. Pitkäaikaistyöttömille oikeastaan paras ratkaisu olisi se, että he pääsevät helpommin eläkkeelle. Sitä mieltä mä olen, mutta eihän tätä tietenkään tosissaan kukaan ota, vaikka näitä ajatuksia ihan joillain päättäjilläkin mahdollisesti on. Mutta tosiaan, että se on varmaankin se syy, miksi tässä nyt pistetään maa seis huomiseksi, niin just sen takia, että nämä pelkää sitä, että tulee tätä eriarvostamista. Eli työttömiä otetaan listoille helpommin kuin ammattilaisia, joita tavallaan nämä liitot edustaa. Semmoinen mielipide mulla täältä saunasta nyt sit on heittää tulille. Joo, mutta tämä on varmaan se syy, että miksi huomenna haluaa liitot osallistua tähän. Että ei niinkään se työttömien tukeminen, vaan omiensa suojeleminen tässä on ennen kaikkea kyse. Ja sitten tietenkin niiden omien liittojen kassojen pelastaminen, koska ne joutuisi aikamoiseen paniikkiin siinä vaiheessa, kun tämä aktiivimalli myöskin sitten tulee osaksi työnantajia, eli työnantajien on periaatteessa pakko ottaa näitä ihmisiä harjoitteluun tai muuten johonkin työvoimapoliittiseen systeemiin, että tämmöistä. Joo, ei kai täältä se sitten muuta kuin heitellään hieman ja lopetellaan tämä puhelin sulaa mulla käteen kohta. Ei se mitään, heitetään lisää, että mehän ollaan saunasairaajasta. Noin, se on muuten jo ihan menossa kiinni. Tää.